Morjesta. Kolderi tästä taas, terve. Vapetalo, eli vape-talo.fi, lähetti mulle muutaman tiivarin testiin. Tuli 2 kappaletta Kopsan tiivareita ja 1 kappale Kapelan tiivaria. Löytyyhän sieltä kaupasta toki muutakin kuin tiivareita, mutta pääasiassa justiin Kapelan ja Kopsan tiivareihin painottavat myyntinsä. Anyways, kuitenkin. Aloitetaan ensimmäisenä Blue Kopsalla. Elikkä Blue Kopsa, vaniljaa mustikkavivahteella. No, onko se sitten sitä? Mulla on tässä 3070 PGVG pohjaan tehty, 20% laitettu tiivaria, niin ohjeessa kyllä sanotaan, että 19,5, mutta se on mun mielestä niin mitättömän pieni heitto siinä, että ihan sama, mutta nuukkais taas. Tulee mieleen, Pink Spot Papersin mustikkajuustokakku. Mutta tää on paljon sellainen, en mä nyt sano, tiedä olisiko puhtaampi, mut sillä, että selkeämpi ainakin. Että tulee myös noin Yogurt Splash -karkit mieleen, justiin ne mustikkakarkit niistä. Anyways. Otetaan sitten maistiainen. Mulla on mikrokoilit, noin 1 ohmin mikrokoilit pumpulilla. Ja Provenista tulitetaan sellaista, mistä 4 volttia. Eittämättä. Voisin veikata, että tää vanilja maistuu aika samalle kuin tää Kapellan vanilla custard. Mutta on siellä tosiaan sitä mustikasta, en sitten tiedä mikä se on, mutta yksi ja parhaimpia mustikkanesteitä, mitä on ikinä maistanut. Että. No, ei nyt mennä höyryn tuottoon ja kurkkutuntumaan tässä, koska ne on tiivareista kuitenkin tehty. Mutta aivan törkeen hyvä mun mielestä, että justiin maistuu ne Yogurt Splash -nimiset karkit, justiin ne mustikkaversiot niistä. Ja vähän justiin Pink Spotin omaa muistuttaa jonkin verran, mutta tää on paljon selkeämpi. Ja muutenkin on kokeillut tätä Misteris Silica Setupilla ja tosiaan pumpulilla. En sillä lailla huomaa mitään erityisempää eroa, että kumpaa vikkimateriaalia sitten käyttää. Mutta niin. Arvosanaksi tälle tuloa. No mä en oikein tiedä. Se on joko 9 plussa tai 10 miinus. Sen verran kovasti mä tykästyin tuohon nesteeseen. Valitettavasti se taitaa olla tällä hetkellä kaupasta loppu, mitä mä katson vikaisesti ennen kuvaamista. Tosiaan sellaiset mietteet siitä, että suosittelen ehdottomasti, että jos mustikkanesteestä tai vaniljanesteestä tykkää, niin tää tulee olemaan tosi hyvä, että se on 9,5, melkein 10 miinus. Ihan, no voisi se ollakin se. Mutta niin, tosiaan hintaa sillä on 9,5 euroa. Ja sitähän saa sitä aika hyvin tehtyä sitten, kun ne tulo, onko ne 9,5 millin pulloossa. Ja sitten 19% pitää laittaa tiivaria. Niin sitten tulee sellainen 50 milliä nestettä. Mutta niin, se siitä. Seuraavaksi, niin äsken Natohan oli Smokin tää Scar RDA Dual Coil. Mutta niin, sitten mennään seuraavaksi Kapellan nesteeseen. Ja tää on Chocolate Glazed Donut, eli suklaalla päällystetty donitsi. Tää on hyvin hämmentävä mun mielestä, mutta tosiaan se suklaa. Sitten kyllä siinä tulee sellainen pullamainen aromi sieltä kans lävitse. Että kyllä se
ihan sitä itseään tuntuu olevan. Itseään kauheasti kyllä suklaasta, e-nesteessä perusta ja muutenkin niin suklaalla päällystetty donitsi, ihan ok, mutta niin, se siitä. Tässä on mulla tehty nyt tosiaan 18%, vai oliko se nyt 17% tiivaria. Maistetaas nyt tosiaan sitten Ico V4 ja taas noin 1 ohmin mikrokoilipumpulilla ja 4 volttia kanssa. Mä nyt laittaa tää ei tulita nyt. Joo, rajoitin pisti vastaan. Otetaan 3,7 volttia. Tää on niin härski. Ei sillä paha, että sen takia olisi härski. Mutta se, että miettii, että mitä tää, niinku, mille tää maistuu, niin kyllä tää maistuu ihan sille itselleen. Nyt vaan, että mä en usko, että tää kovin monelle oikein uppoo. Mä oon muutaman tutun antanut tätä maistaa, niin sanovat, että joo, että mitä ihmettä, mitä tän pitäisi olla. Että, mutta niin, kyllä se ihan sille itselleen maistuu, että suklaa on nyt vähän lämpöisenä höyrynä. Se on vähän siinä, että kuinka toimii. Että, mutta 4 euron hintaan, mitä tuo maksaa, ennä muut kapelat maksaa, niin kyllähän sitä kokeilla kannattaa tuohon hintaan. Mutta arvosanaksi maalle mä antaisin sen verran pitänyt kuitenkin pähkäällä. Aluksi mulla oli 20% tuota tiivaria, mutta sitten mun tuli lisätä sinne lisää pohjaa, koska se suklaa tuli aivan ylitte sieltä. Että. Mutta on ainakin riitto-osa sitten. Että mä voisin luvata tälle 7,5. Se on siinä 7,5 ja 8 miinuksen välillä. Että vähän erikoisempi neste, mutta joillekin voi toimia vuorostaan. Mutta niin, se niistä. Ja seuraavaksi Tropris. No niin, nyt on tosiaan Ico V:ssä uudet pumpulit kostutettuna Tropgrissillä. Ja nuhkaisi taas Tropgrissiä ensimmäiseksi. Tulee toi Yuko Diablo mieleen. Annot vaan, että Yuko Diablo on, sehän on salmiakkia, minttua ja oliko se musta herukka vai mikä se oli. Tästä taas ei ole mentolia ollenkaan. Sitä. Lakritsaa kyllä, mutta kuvauksessa sanotaan, että trooppisia hedelmiä ja lakritsaa. Meinaa ainakin nuuhkiessa, niin ei aivan meinaa niitä trooppisia hedelmiä haistaa. Mutta, tosiaan edelleen noin 1 ohmin pumpulit, mikrokoilit ja 3,7 volttia. Maista taas. Joo, kyllä mausta erottaa, että ei ole mikään pelkkä Yuko Diablo-kopio, että selvästikin oman esteensä. Itse kun on joskus Yukoa höyrytellyt niin paljon, että ei enää voinut vähempääkään kiinnostaa, niin tää on aivan törkein hyvää niin kuin huomioon ottaen, että mä höyryttelin niitten Jukosta irti. Että kyllä tässä ne trooppiset hedelmät maistuu, että on niin kuin mangoa ja sitten ananasta. Kyllä siinä kuvassa oli banaanikin, mutta en mä tiedä sitä banaanista. Se on varmaan siellä, mutta se blendautuu tosi hyvin kuitenkin ja se toimii tuon lakritsan kanssa tosi hyvin yhteen.
Niin joo, tää on tosiaan tehty 18% tää laitettu tiivaria, koska ihan vaan sen takia, kun mä ajattelin, että ei liian ärtsin voimakkaaksi tuu, mutta ei, kyllä tää on ihan törkeä hyvää näin mun mielestä. Ja mun 38 pg, 62 vg. Mutta niin, toimii mun mielestä vallan mainiosti, että niin kuin kaikki nesteet yleensä, niin mä testaan muillakin vikkimateriaaleilla, että niin se kapelain tosiaan, se toimii mun mielestä silikalla vähän paremmin kuin pumpulilla. Mutta se on taas mun mielipide. Ja tätä mä oon kans tietenkin silikalla testannut. Mutta niin, ei tää oikeastaan hirveästi eroa sitten, onko tää silikalla tai pumpulilla. Mutta niin, toimii. Nää Kopsan lakritsinesteet, ne on vähän siinä, että ne kaikille uppoo justi, että liian anista niille nienee. Mutta kyllä tuo tollasena on se mulla päivittäisessä käytössä ollut ProTankissa mukana, että se on varmaan niin, että sitä aikansa höyryttelee, sitten on taas tauko ja taas ottaa uudelleen käyttöön myöhemmin. Mutta niin, hinta on kans tällä, niin kuin muillakin Kopsan nesteillä, 9,5 €. Niin kyllä mä antaisin tälle tää 8+. Että ei aivan meikäläisen mittapuulla parasta mahdollista, mutta no 8,5, otetaan se nyt niin. Kuitenkin sen verran tykkään, että katsoa sitten kuinka pitkässä juoksussa tuo menee sitten höyryteltyä. Mutta niin, tosiaan tällaiset tiivarit tuli Vapetalolta. Ja ei muuta kuin sieltä tilaamaan sitten ja katsoa vähän, että mitä muutakin sieltä löytyy. Ja paljon kiitoksia tosiaan Vapetalolle, kun pistivät mulle näitä testiä. Ja hei, kiitokset taas myös sinulle katsomisesta. Ja nähdään taas ensi kerralla niissä hyvin kuuluisissa uusissa kujeissa. Näkemisiin.